Ensimmäisen päivän etappi oli Nokialta Riikaan Latviaan. Eli ensiksi piti suoriutua Helsinkiin, jossa autolauttaan, lautasta ulos sitten Tallinnassa, ajo koko Eestin lävitse, sitten noin keskelle Latviaan sijaitsemaan Riikaan. Olisimme siis iltapäivällä perillä. Reikkakin on antanut pudottanut vauhtiaansa, että se pääsis ohitte. Niin. Ei pääse vieläkään ohi sitten. Mitä meillä on nopeutta tuon verran joo. No nyt mä kiihdytin tossa. Nyt tuli alamäki. Nyt. Ei se vielä. Se joutui ihan menemään siihen eteen jossa. Hyvä ihme sentään. Kello on 7. Se on vieläkin tuolla, ei se. Ei, kato, nyt se menee, kato, tuli ylämäki, se rekka menee nopeampaa. Oikeesti? Ei, se oli joo. Se nyt menee ohitte toi rekka sitten jo. Ja kun mä oon kattonut, että se siis kaistaa just, että koko ajan rekka etääntyy. Joo. Mutta tällä kaistalla mitään ei tapahdu muuta kuin tosiaan se, että rekka on koko ajan kauempana vaan. Ja jono rupee kasvamaan. Ja heti kun tuli väkeä, niin toi. Niin nyt tuli. Katsotaan, nyt se on melkein ohitte siitä jo. Tulee pieni alamäki, se tulee tasasta. Mitä se niinku oikein aina? Ei, rekka menee taas ohi, kun tuli tasainen. No nyt se vois mennä sen taakse takaisin kohta jo. Jos se nyt ohikattunut pääsevän, niin tekis nyt jonkun peliliikkeen. Äläkä sinä sieltä änkeen mihinkään sitten eteen. No niin, lopultakin. No niin, go. Siellä nyt sitten niinku. Nyt siinä on joku saatana hinuri sitten vielä tossa ton Nissanin edessä. Mikä tää nyt menee? BMW 555. Siellähän on jotain. Siellä on joku ulkomaalainen. Jostain täältä, koska se oli Suomen kilvet. Hyvä, mä saan sen nettiin. Sanoinko mä? Mä luulin, että sanoin. Okei, selvä. Mä en sitten sanonut mitään.